olen Tuukka Kotti, ammattikoripalloilija. Hankalta Viljas Kotti, korjalla Kotti nostaa! Tuukka Kotti! Pelannut pitkään ammattilaisena, noin parikymmentä vuotta. Pitkään ollut Suomen maajoukkojen pelaaja. Maajoukkoura loppui pari vuotta sitten, mutta 20 vuotta ehdin pelaamaan Suomen koripallon maajoukkoissa myös. Ihan tuossa muutama vuosi sitten, noin 2015 paikkeilla, mä aloin heräämään siihen, että kuinka vahva meidän mieli on ja mikä voima siinä on ja meidän ajatuksissa ja kaikessa siinä. Ja se sai mut heräämään ajattelemaan myös hengellisiä asioita isommin. Ja kiinnostuin kovasti hengellisistä asioista ja aloin tutkimaan kaikkea erilaista kirjallisuutta. Mä olin se itämaisen meditaation parissa pitkään, harjoitin sitä, tutkin paljon uushengellisyyttä. 2-3 vuotta suurin piirtein tätä jatkui ja mulle tuli semmoinen hetki, että mä oli mun kirjahyllyn ääressä. Oli kova jano lukea kaikkea ja oppia hengellisyydestä ja mistä tässä kaikessa on kysymys. Mulla oli siinä mun kirjahyllyssä oli sitten mun rippiraamattu. Se kiinnitti mun huomioon ja mä otin sen esiin siitä ja sitten aloin miettimään, että onkohan tässä kirjassa jotain totuutta. Että kyllä tämäkin pitäisi jossain vaiheessa lukea, että on maailman myydyin kirja. Tulen ihan, sanotaanko, keskiverto suomalaisesta evankelais-luterilaisesta perheestä. Uskon asiat ei lapsuudessa ollut isosti läsnä meillä kotona. Perinteiset kirkolliset juhlat, riparina on käynyt ja uskontotunnit, ei ollut mitään isompaa vaikutusta. Lapsena kuitenkin uskoin Jumalaan tiettynä hetkinä, varsinkin pelottavina ja vaikeina hetkinä, niin laittanut kädet ristiin ja rukoillut, että se on jostain sisältä kummunut pienestä pitäen. Sen jälkeen mä olin katolisessa yliopistossa 4 vuotta, niin siihen aikaan tuli jonkun verran pohdiskeltua. Hirveästi välillä mietin sitä, että mikä niin kuin Jumalan rooli tässä kaikessa on. Että tosiaan mulla on se usko ollut aina Jumalaa, mutta mä en ole saanut siitä sen selkeämmin kiinni missään vaiheessa. Rukoilu tuli kuitenkin luonnollisesti aina, niin sitten tuli hetki siinä sen kirjan parissa, että mä kysyin Jumalalta, että onko tässä kirjassa jotain totuutta, että mä haluan tietää, että näytä mulle, että onko tämä totta. Ja sitten mä vähän pyörittelin sitä, että miksi nimi Jeesus on jotenkin niin vaikea meille sanoa ja miksi siitä on niin vaikea puhua. Ja mä laitoin nämä kysymykset ilmoille. Meni muutama viikko, niin mun hyvä tuttava ystävä harjoittanut tätä itämaista meditaatioa ja hän kertoi mulle sitten, että kuinka hän oli löytänyt Jeesuksen ja hän oli tullut uskoon.
me oltiin korismaajoukkojen kanssa lähdössä Ranskaan pelaamaan. Ja silloin joukkuejohtaja, niin hän oli uskossa ja avautui jossain vaiheessa keskustelu näistä hengellisistä asioista erään kirjan kautta. Hän alkoi todistaa mulle hänen uskostaan ja siitä, miten Jeesus on muuttanut hänen elämän ja kuunteli paljon mun omia näkemyksiä, että mitä mä olin mun hengellisellä matkalla kokenut. Ja kiinnostuin kristinuskosta selkeästi siinä hetkessä ja sillä hetkellä ja asioita alkoi tapahtua suht nopeasti. Aloin tutkia Raamattua ja miettimään, että mikä tässä on, niin kuin, että miksi tämä vetää mua näin voimakkaasti puoleensa. Jotain, mistä mä pidin kiinni, mitä mä en sisimmästäni osannut päästää vielä irti. Ja rukoiltiin ja mä pystyin päästään irti tästä katkeruudesta. Ja sitä kautta alkoi tosi voimakas prosessi mun sisällä. Et koin, että mun uskoon tulo alkoi konkretisoitumaan. Joku iso tyhjiö, mikä itsellä on ollut sisimmässä koko elämän. Että on aina etsinyt tästä maailmasta jotain, mikä tyydyttää sitä. En, ei ole koskaan sitä löytänyt ja on ollut rauhaton ja se täytty. Uskon tulon jälkeen on huomannut, että se on antanut myös omalla koripallouralla selkeämmän. Tai sanotaanko se, että sen rauhan myötä on tullut semmoinen, että ei ole tarvinnut niin paljon ottaa painetta tai stressata siitä, että missä pitäisi olla seuraavaksi. Tai sitä on vaikea kuvailla. Se on ehkä enemmän sitä, että osaa olla paremmin hetkessä. Sitten mitä tietysti on huomannut, tai kun joukkueessa tekee töitä, niin uskon asiat on semmoisia, että ne saattaa aiheuttaa kysymyksiä ja ajatuksia myös muissa ihmisissä. Ja mun mielestä suhtautuminen mun uskoon tuloon on ollut otettu tosi hyvin vastaan. Tosi positiivista palautetta on saanut sen, mikä on saanut, mutta toki pitää muistaa, että me suomalaiset varsinkin, me ollaan aika ujoja puhumaan hengellisistä asioista, niin sen on huomannut, että ihmiset ei kauhean helposti lähde niistä keskustelemaan ja sitä toivois enemmän vielä, että ihmisille rohkeutta siitä, että niin varsinkin jos sitä uteliaisuutta vähänkään on, että tulee rohkeasti juttelemaan ja kysymään vaan hienoja ja tärkeitä asioita, mistä mielellään keskustelen kaikkien kanssa.